Älä sit ainakaan tässä paina lukkoa, ettei se kippu. Tuut se Jarkki vetää tuolta takaa, niin ei kippo niin. Ei se kippu. Tule me otetaan tässä, kato kiinni. Niin. Ei se ei kippo, kun me otetaan täällä kiinni. Se kippaa jo mun kun tulee eka. Eikä kippu. Tulla panna. Ja sit on 4 mennyt. Tää on lyhyempi kone kuin teillä. Mulla valitaan yliläällä. Täällä on painaa paljon. No onko se nestettä? Ainakin lähti tulemaan letkuun pitkin äsken. Joo. Nyt. Ja voisi olla enemmän kyllä. On siellä vettä. Annat vaan jää. Tää sais kyllä olla enemmän kuin. Onks kellään ihan puhasta vettä? Niin? No, minulla juomavettä ainakin. Mä oon ihan varautunut kun tätä Aa. Kaikkeen varaudut. mulla oli glykolikiosta, mutta se jäi himaan. No Ei. vesikin on ihan hyvä. Olutta otettiin enemmän mukaan. Niin. Voiko sinne oluttakin laittaa? Saa hyvää tuoksu. Ennemmin juo sen ja sitten kuseeksi. No nopeasti tuli täyteen. Ei sieltä pojaa. Aika ala. Pitäis ajaa yläviistoon tää kone ja sit kaataa. Tossa on hyvä mäki. Vähän ruovitattua. Tääkin on ajettu joskus ylös. Tänään pitäis katsoa aina No just, imasta niin tuolta pitää. tonne lisää. Se on tää aika alhaalla. Joo, se oli Niin. kato piripintaa, sit se äsken keitti Niin. tossa noin, niin sit se purskutti Imas. tuolta ulos vähän se.